huolimatta asti jaksoi juosta ja kohtuu hyvin, että vähän tuli virhettä siinä kyllä jo alkuun, mutta sit kyllä Helle alkoi syömään jo voimia, että ei ihan tuntunut normaali, mutta tosi tyytyväinen on, jos nopein oli tänään, että se kertoo kyllä siitä, että ei tässä nyt enää ihan surkeita olla. Voisit se omalla kropolla? No en nyt ihan koko matkaa suoraan sanoin, mutta ei se nyt ole mahdollistakaan, kun viimeinen kuukausi niin meni vähän enemmän ja vähemmän kävellessä, että nyt sitten muutama viikon on päässyt harjoittelemaan. Sanoit tuossa, jos mä kuulin oikein, että tää oli hyvä mittari, niin mitä se mittari nyt kertoo? No tavallaan tuo sitä vähän itseluottamusta, että kyllä tilanne oli sen verran huono tuossa vähän aikaa sitten, että kyllä oli aika tarkan harkinnan paikka, että mitä tässä nyt eteenpäin tapahtuu edes, että oon vaan tosi iloinen, että mä oon täällä. Ootsä jo valmis kertoa, mikä sua vaikuttaa? En mä viitti kertoa, siis näitä aina tulee sun kauheita tarinoita, että se on nyt välillä vähän yksityisasioitakin johtuu tosiaan, että mutta ei se ihan mikä simppeli juttu ollut, että ei puhuttunut mistään nuhasta. Mutta minkälaisia ne oireet on ollut? No ei nyt mennä siihen sen enempää. Mä toivon, että mä saan tämän, se on helpompi mullekin, että mä keskityn nyt vaan siihen, että on parempi fiilis ja enkä siihen mitään ollut tai mitä tulee. Että katsotaan, jos joskus sit mainitsen. Kerrotaan vaikka joku hieno romaani, missä on kaikki konnankoukut. Se ei vielä selvä, että ei liittynyt tähän suolistoon. No, en mä sano nyt yhtään tän enempää, okay. Mihin se liittyy. Tai liittyy, mutta... Mutta ihan selvästi ollaan menossa eteenpäin ja se on niinku se pääasia, että eli hyvällä buukiella niin sanotusti. Eli tää on ihan pelkkä rogipalpoa nyrkkeilysäkkinä. No en oo enää nyrkkeilysäkki näköjään, että tänään mä taisin vähän itekin antaa turvaa, ilmeisesti. Mites kenenkään ankkurin niinku päihittämisestä osussa, jossa sä oot eniten iloinen? No kyllähän tää oli fyysisesti haastava rata, että jos siellä Tuve Aleksanders on, niin hän tullut jo, niin hän on kyllä kova tossulla, että saa nähdä sitten. Perässä taisi tulla pikkasen kovempaa märiä rantana. Ei, kyllä mä lähdin merian perään, mä ohitin joo, sen. Joo, no sitten joo, sitten ei ole. Joo, joo mä ohitin sen pari kertaa sen verran, tuli koukkuun. Miten mitäs me tästä eteenpäin? No nyt sitten tosiaan Jukola-tiimin kautsesta tää ilta ja huomis aamuun vielä. Ja sitten lähdetään tekemään rauhassa töitä kohti. Niin me lähdetään keskiviikkona Skotlantin MM-leirille, että sinnekin nyt sitten tulee lähettyä ja toivottavasti hyvät kielit ja voi nauttia kovasta reilistä. Miten se Jukola-tiimissä on tämmönen uusi jäsen kuin teräsmies, niin oot sä sen takana? Ei, se on toi Clark Kent. Se on tosiaan se. Okay. Tää on vissiin, mä luulen, että kaikki tietää sen jo, mutta me lennätettiin se tuolta Jenkkilästä. Ei muuta kuin pidät itse terveenä sitten niin Skotlantiin. Se on niin kuin pääasia. Niin onkin, hyvä. Koska se on niin kuin ihan selvää, että sit kun on terve, niin sit on aina siellä korkeammat. Joo, ei, tuntuu, että ei ole koskaan terve, niin ei siellä ole. Mikä tässä on?